on Juha-Pekka Koskinen ja 2010 vuodesta asti olen ollut sitten toimipisteen vetäjänä. Meillä on ollut Lappilta työharjoittelijoita. On ollut autopuolelta ja on ollut myös muualta, metallipuolelta. Ja kaikki, mikä on niin kuin koulussa hyväksi luettu työharjoitteluna meidän toiminnassa. Ja on ollut myös sitten niin kaupan alalta tuossa ihan myyntityössä harjoittelussa. Niin meillähän on syksyllä syyssesonki, keväällä taas on sitten kevätsesonki. Se ajoittuu aina semmoinen 4-6 viikkoa per sesonki ja silloinhan me tarvitaan niitä käsipareja tosi paljon enemmän. Työharjoittelijoita meillä on ollut, oppisopimustekijöitä ei ole vielä tässä Torniossa ollut, mutta ei se poissuljettu ole. Jos vain uskaltaa tulla kysymään, niin aina haetaan niin kuin eri mahdollisuuksia sinne. Ja työn pituus sitten riippuu, että osa on sen sesongin töissä ja osa on sitten jopa sieltä kevätsesongista ihan sinne syyssesonkiin asti, että myös kesä ja syksy sinne sitten. Isoja asioita, mitä arvostaa, niin on oma aloitteisuus ja totta kai se ahkeruus sitä kautta. Ja tullaan ajoissa ja tehdään työt hyvin. Olen kotoisin Kemistä ja olen Lappi-opiskelija. Mä teen sekä että työtä ja opiskelen yhtä aikaa periaatteessa. Tässä on kaikista tärkein niin mun mielestä on niin rengastyöt. No, siihen pitää olla suhtautunut töihin ja halukas tehdä. Niin silloin opettaja näkee, että on innoka tekemään, niin silloin opettaja hommaa joko työpaikan tai tulee sanomaan, että nyt on aika. Mä olin koulussa ihan normisti opiskelijasta ja opettaja tuli kysymään, että olisiko kiinnostusta tulla tänne. Sitten päätin tulla kokeilla. Reipasta, positiivista, hyvää huumorintajua. Välillä kuitenkin tehdään töitä aika kovaa tahtia ja fyysisesti raskastakin, niin minulla on pilkettä silmäkulmassa ja sillä kyllä pärjää hyvin pitkälle meidän porukassa. Yleensä kun tulee kysymään, sillä on hyvissä ajoin, että kun tietää sitten, että koska työharjoittelu alkaa. Joo, meillä on ollut Lappiosta harjoittelijoina ja sitten meillä on ollut myös oppisopimuksella nyt ensimmäistä kertaa niin 5 kaveria tässä tänä syksynä. Semmoista yhteistyötä ollaan tällä kertaa niin kuin aloitettu. Katsotaan, miten keväällä jatketaan. Toivekkaan mielin, että saamme yhtä paljon kiinnostuneita tästä lyhyestä sesonkityöstä. Ja nyt oli Torniossa tämä tuleva tapahtuma ja oikein mielellään ollaan matkassa siellä puhumassa meidän työstä ja kertomassa näistä piirehommista ja muuten kesätöistä. Ja mielellään ollaan tämmöisessä tapahtumissa matkassa, missä pystytään tulemaan sitä mahdollista tekijääkin lähelle. Ja mielellään niin rohkassaan sitten niitä nuoria ja opiskelijoita, että kannattaa aina hakea töitä. Ja jos jollekin on kynnys tulla kysymään, niin me ollaan valmiita tulla myös sitten vastaan, että niitä tekijöitä tullaan aina tarvitsemaan.